hyväksytään. Lautava 5 Zaborski 6 Haines Boost. Johtopaikalle lataa 1 Tesvin 4 Prosecco on asemalta johtava takaa. Sitten 10 metriä kaulaa rinnakkain kurviin 2 GT Boost 7 Just Osa. Ylätään 5 Zaborski Pauli Nuutinen. Syydä pitkä lautta. Kohti takasuora mennään Totolis ykkösessä ja sinne mennään ykkösen Tesvin Harri Vimpanen johdolla. 4 Prosecco Mika Rintala seuraa. 2 Jeten Boost Ronja Röpelinen nousee toista rataa pitkin eteenpäin ja ensimmäinen 500 16.0 kyydillä. 9 Agradecimentos Satu Lappeteläinen toiseen ulos ja laukkaa siellä 5-7 Just Awesome. Robert Lindgrenin ajokkiradan ulkolaitaan ja asetelma romahtaa sen osalta. Viidenneksi nousee 3 Aistaa Paula Koistinen. Sitten Rakon 6 Haines Boost Jussi Lapinlampi. Tämän jälkeen hylätty 5 Zaborski ja muista jäi kauas 7 Just Awesome Robert Lindgren. Racing amatööriohjeisten SM-liigan osakisa etusuoralle 1 Tesvin takoo tahtia kärjessä. 4 Prosecco Peesaa ja kierros tulee täyteen ajassa 18.5. 2 Jeten Boost tulee toista rataa ensimmäisenä kannassaan 9 Agradecimentos. 4 kärjestä vähän rakoa 6 Haines Boost lyöttäytynyt mukaan pääjoukkoon. Sitten rakoa 3 Aistaa tupelaan hylätty 5 Zaborski. Hylätään 7 Just Awesome Robert Lindgren takasuora pitkä laukka. Numerottaa 5 Zaborski Pauli Nuutinen. 7 Just Awesome Robert Lindgren juoksut hylätty. Vauhti kiihtyy. Viimeiselle takasuoralle vie tie ja 1 Tesvin tikkaa kärjessä. 3 500 aikaan 19.5. 2 Jeten Boost toisella. Johtavan takana 4 Prosecco. Sitten toista rataa toisena 9 Agradecimentos, kolmantena 6 Haines Boost. Tämän jälkeen hylätty 5 Zaborski. Loppukurvia ja ykkönen Tesvin on johdossa. 4 Prosecco sen takana vailla vapaata etenemisväylää. Kirimerkin saa 9 Agradecimentos. Ponnistaa kolmannelle. Toista rataa kappale 2 Jeten Boost. 3 kiilassa kohti maalia. 1 Tesvin sisällä. Kolmatta rataa kiskoo 9 Agradecimentos, toista rataa 2 Jeten Boost, plussassa 4 Prosecco. 1 Tesvin torjuu numeroa 9 Agradecimentos, joka pääsee lähelle, vaan ei edelle. Aholan perheen ilman täydentää 1 Tesvin. Viimeinen 500 15.5. 5.